Taas ollaan menossa tonne Vätsärin ylängölle ja mä lähdin tuolta Näätämöstä. Mä tulin tätä alempaa, tätä metsäisempää polkua. Mä palaan takaisin tuolta autolle sitten tuolta Joulutunturin sivua, kun mä täältä sitten lähden pois. Elokuun alkua ollaan, marjoja tuntuu olevan hyvin ja sieniä on paljon. Tuossa taisi olla vähän kantarellejakin, että eiköhän tästä hyvä reissu tule. Jäin yöksi tähän Varisjärven eteläpäähän. Rupesi olemaan myöhä jo ja eikä oikein jaksanutkaan näin alussa. Niin outo on kulkea. Nyt on kyllä paikat niin kauhean kipeät, ainakin pohkeet ja reidet tuosta noin. Tässä oli kuitenkin ihan hyvä telttapaikka. Ja sitten vähän satokin siinä välillä, niin tuntui siltä, että hyvä oli jäädä tähän. Jäin eilen tähän Uutuajoen rannalle yöksi ja tässä on kovasti sadellut. Koko yön on satanut ja nytkin vähän pudottelee, mutta kyllä se pitäisi nyt iltapäivällä lakata. Ja mä taidankin olla toisenkin yön tässä, niin mä kerkiin vähän kalasteleen tuossa joessa ainakin kokeilemaan. Ja huomenna jatkan sinne tuosta Rovipään ylitte tuonne kohti noita Äälisjärven maisemia. Parhaillaan luen tässä kirjaa, Jari Tervon kirjaa tuosta Vesa-Matti Loirin elämänkertaa. Mulla on nyt tämmönen ultrakevyt nerokas poimuri mukana. Siihen laitetaan tämmöinen minigrip-pussi tuohon peräpäähän kiinni ja mä laitan sen kuminauhalla aina kiinni ja se on tosi kätevä mukana ja tulee äkkiä marjat puuroon. Tästä ei mustikat karkaa, koska marjojen paino pitää tämän pussin aina alhaalla, kun noukkii, niin ei siitä enää palaa takaisin. Siitä sitten yli on mentävä. Eihän tässä kauheita vesiä ollut. On ollut kyllä vähemmänkin. Voi pikkusen puntit vähän tuossa kastua, mutta eiköhän se riitä toi reivaus. Tämä väli oli tällaista vähän muhkuraisempaa tässä tämä alku ennen kuin pääsee tonne korkeimmille rinteille. Niin mä pysähyin tähän vähän niin kuin kesken matkaa jo jäädä yöksi tähän näin, kun oli niin paha toi väli. Mä syön 2 ruokaa, mä otan tämmöisen lämmin kupin lohikeiton alle ja sitten mä panin hirveä jauhelihaa nesteeseen. Mä pahan ilmeisesti Italian pataa sitten tätä näin, niin nukkuu hyvin sitten. Tämä paikka on ihan, mä oon ollut ennenkin tässä yötä, tuossa on pieni järvi, mutta ei siinä mitään kalaa ole, mutta mulla vietää mukava leirielämä tavattomasti aikaa, että on näitä patjojen täyttöä. Sitten mulla on vielä mustikat keräämättä aamuksi, etten mä niitä aamulla halua kerätä, että ne on valmiina odottamassa sitten. Liikkeellä taas ja
Tässä Taljavaaran rinnettä rupeaa kipuamaan aikamoista kivikkoa tuossa on, mutta olo ei ole oikein hyvä. Mulla on pikkusen kuumetta nimittäin ja mulla on yskää kanssa. Mä otin 2 buranaa tuosta kun lähdin, niin katsotaan, että pärjääkö mä niillä. Tästä ei tule hyvä eikä pitkä päivä missään nimessä. Kyllä on mahtavaa taas olla näissä avarissa maisemissa. Vaellussääkin on mitä parhain. Täällä on niin kova tuuli, että se viilentää ton auringonpaisteen. Mä en tuonne rovipäälle lähde ylöspäin menemään, koska sinne ei ole mitään asiaa tuolla Tronella tänään lennättää. Nyt mä menen mieluummin, kun mä oon nimittäin kovasti kipeä tässä vieläkin, niin mä menen tätä sivua vaan tuonne Rovijärven rantaan. Leiriydyn tähän Rovijärvien väliin ja aivan teltan vieressä on mustikka-apajat. Pidemmälle en kyllä jaksa mennä, että mä en ole yhtään hyvässä kunnossa. Kauniissa ilta-auringossa tässä vastapäätä Rovipään jyrkkää rinnettä, niin hirven jauheliasta tehty perunamuusi, vuoka vai mikä tämä nyt on sitten, niin kyllä on hyvää ja tämä näkymä on todella hieno. Että viime yön niin mulla on lepopulssi aivan liian korkea ja sitten mulla on kehon lämpötila 1 asteen liikaa, niin sehän on jo kuumeen puolella. Ei hyvä. Mulla on kova yskä ja sitten ääni on tietysti matalalla. Mä alan nyt vakavasti miettiä, että uskallanko mä edetä tässä eteenpäin niin kuin mä olisin ajatellut. Päätin sittenkin lähteä. Mä menen tonne Äälisjärven päähän, et eiköhän se kunto sinne asti kestä ja viivyn siellä sitten, että jos on pakko pysähtyä, niin tuossa on aikamoinen nousu heti tuossa alussa, että hirvittää ihan katsoa, millä näin tässä kunnossa sinne pystyy menemään. Kauhea tuuli tässä välillä käy, niin tarvii noita kiviä olla vähän apuna, että saa tänne, ettei se karkaa käsistä tässä. Ja sitten mennään. Pientä tihkusadetta on ja sinne se paikka jäi tuon tämmöistä siksakkia tää meno on. Aika rankalta tuntuu tämä elämä just nyt. Mä en ole missään nimessä kunnossa, että mä jään tuohon Äälisjärven yläpäässä on semmoinen pieni järvi, niin taidan jäädä siihen, jos sopiva paikka vaan on. Niin täällä on semmoinen sadesumu päällä, että sekin vielä pahentaa tätä tilannetta. Tää on vähän kärsimystä nyt, kun tässä on vettä tullut koko ajan. Ja mä kyllä laitan tähän teltan pystyyn. Tässä on aika kiva paikka. Tää on tänne Äälisjärven yläpäässä pieni järvi tai lampi, mikä tämä on. Niin tähän jää. Mä oon yltäpäältä märästä, kaikki housut on aivan märät ja rupeaa kylmäkin olen. Tää ei tee mun kuumeille kyllä yhtään hyvää ja yskälle, niin paha juttu.
Joo, keitto teki oikein hyvää. Se tekee hyvää, että näyttäisi, että pikkusen toi sadesumu niin kuin selkeä. Tuuli on vaan kauhea. Kelkka oli vähän paha pystytellä, mutta kyllä se sitten siitä meni. Ja nyt mä tulin vähän lämmittelen tässä, että saan housutkin kuivaksi. Mä olen täällä housuilla täällä bussissa ja aurinkokin tuossa pilkahteli. Mä panin ton aurinkokennolla GoProon latautuun ja siellä varmaan kengätkin kuivuu. Täytyy kyllä päivystää, että ei uusia vesikuuroja tuossa tule. Yhtä mittaa täällä on satanut, se alkoi joskus 7, kun mun piti ruveta tekemään iltaruokaa, mutta jäi ne väliin sitten ja mä menisin 8 kieppeistä. Kello tulee nyt vajaa 4, taitaa olla. Tää oli kyllä paikkana ihan kiva tämä. Tää on niin kuin Äälisjärven pohjoispäässä toi pieni järvi tuolla takana. Mä yhden tärpin sain siitä, mä käväsin vähän heittelemässä. Olo on kyllä niin paska, että ei jaksa tehdä mitään. Aamupuuro ei sitä paljon pelastanut tilannetta, eilen jäi ravinnot niin vähälle. Ja myrskyä ja vettä on tullut koko ajan tässä näin, mutta mä luulen, että mä vielä syön tässä lihaa kunnolla ja lähden sitten ainakin tonne Äälisjärven päähän, koitan jaksaa. On tää mahdotonta tää veden tulo, kun koko ajan tulee näitä rankkoja puuroja tässä näin. Mä söin nyt kyllä, että enköhän mä tästä jossain kohtaa pääse starttaamaan. Jihuu, pikku Äälisjärvi näkyy jo. Se on muutaman 100 metrin päässä tosta nyt vaan hakee lähin hyvä telttapaikka. En kyllä jaksa mennä sinne, minne mä vähän kuvittelin, mutta kun nyt jonnekin saa vaan yösijan panna pystyyn. Tämä reissu alkaa nyt muuttua eloonjäämistaisteluksi, niin tosi ikävää. Mulla on lämpötila taas kohonnut enemmänkin. Se on 1,2 astetta normaalia enemmän, eli reippaasti ollaan kuumeen puolella. Tää Ourasen mittaa yöllä, kun mä koitan nukkua tässä. Tuulikin on niin kamala, ettei tossa ainakaan kalaa mennä. Täytyy vaan koittaa luovia täältä nyt jollain tavalla pois, ettei pääsee ruokakin loppuu kesken, niin tuolta rajapään kautta jostakin koitan nyt mennä. On se tämäkin, että juuri tähän aikaan piti olla kaikkein parhaita hetkiä tällä vaelluksella. Minä tässä nyt odottelen, että rytmihäiriöt poistuisivat, että uskaltaa mennä nouseen rinnettä tuosta. Mä päätin mennä tuolta Lujapuolin järven kautta sieltä pohjoispuolelta. Mä oon siitä usein mennyt. Siellä on kivat polut, kun tullaan sinne Harrijärvelle. Mä taidan siihen jäädä yöksi, jos vain jaksan edes sinne asti. Mutta pakko on kyllä jonnekin tästä päästä. Ei muuten tässä käy huonosti. Vätsärin kivikoita. Tästä tää on. Tämä ei ole varmaan mikään kiva väli mennä. Mä olin kuvitellut lennettäväni dronea täällä, mutta hyvä, että pysyy ihminen pystyssä. Ei täällä mikään drone ilmassa pysty olemaan. Kauhea on tuuli. Näkyy täältä tuo pikku Äälisjärvi ja varsinainen Äälisjärvi. Kyllä täällä Ylängöllä on maisemat on komeita täällä, upeata. Surnujärvi hämöttää tuolla välissä. Matkalla Lujapuolin järveä kohti. Täällä näkyy maastossa noita porojen reittien aikaansaamia polkuja. Ne on hyvinkin selkeästi näkyvissä. Niitä on myös siellä Harrijärvellä, johon mä nyt tavoittelen menoa, niin siellä on niin vahvoja polkuja, että ne näkyy jopa ilmakuvissa ja ne näkyy sitten kartoissa. Ja sain hyvät välipolla mustikat tästä, näin täytyy vaan ottaa ne käteen ja siinä koittaa puhistella. Siitä vaan yli puroja
tuolta jostain poikittain tuonne Rinnettä tässä Lujapuolijärven pohjoisreunassa. Tää on ihan kaunis järvi. Täällä on mukava kulkea. Pieni pikkusade vaan pikkusen rupesi taas kiusaamaan. Harrijärvellä olen. Tässä oli kauhea tuuli on, että mä ei ainakaan mitään kalaa. Enkä mä tässä kunnossa uskaltaisi mennäkään enää kyllä mihinkään. Niin kova tuuli oli tuossa vähän tonnempana, se veti telttatapit irti ja kaikki, niin mä joudun siinä meinas telttakarata tonne järveen. Mä nappasin se siitä kiinni ja kannoin koko höskän tänne vähän sivummalle. Tässä ei paikkaa yhtä tasainen, mutta näillä mennään. Eipä ole ennen ollut vastoinkäymisiä niin paljon kuin tällä keikalla. Mulla on tää leiri telttapatjakin on semmoinen, että tää puhallettava on erittäin hyvä, mutta siitä on saumat hajonnut noista paloista. Siis palkoja siinä piti olla tietty määrä, niin ne on muuttunut sitten aina kaksi mennyt yhteen. Niin se patjan rakenne on semmoinen, että nämä reunimmaiset palat on niin kuin leveämpiä ja tässä keskellä oli 6 ohutta. Nyt on käynyt niin, että tässä melko alkukeikalla niin tästä oli niin, että tässä sauma petti ja tässä 2 ohutta muuttui yhdeksi paksuksi. Ja viimeinen tapahtui sitten se, että tässä 2 ohutta muuttui taas yhdeksi paksuksi. Sielläkin se sisäinen sauma on pettänyt. Eli mulla on käynyt sitten 2 tämmöistä korkeata paksua keskellä, että mä sitten rupean putoamaan tästä patjasta. Kyllä se oli tällä yhdelläkin leveällä jo paha. Nyt mä meinaan, että se keikkaa mua sitten. Ei tässä kyllä mitään enää. Mä olin kuvitellut, että mä vähän kalastan illalla, mutta kun se tuuli on tommonen mikä on, niin olkoon nyt sitten. Mä lähden nukkumaan tai lueskelemaan Loirin elämänkertaa. Sattui jännästi, että mä otin just sen elämänkerran mukaan ja se mieshän kuoli tuossa pari päivää sitten. Yöllä ratkaisi taas yksi sauma patjasta ja nyt on tuossa keskellä sitten tämmöinen valtava palko. Kun siinä piti olla 4 tuommoista ohutta, niin nyt on 1 iso, niin ei siinä kyllä pysy enää millään. Piti vähän poikittain taiteella, jos meinasi yleensä patjan päällä pysytellä. Nyt on kyllä toipuminen siinä vaiheessa valitettavasti, että mä en tänään kyllä Rinkan kanssa lähde kävelemään. Että mä olen tässä toisen yön vielä. Mä ehdin kyllä jo valitettavasti pakata ton kamani kaikkia, mutta mä en tästä pääse rytmihäiriöstä eroon millään. Tässä on noin 1,5 tuntia mä oon koittanut eri asentoja leputtaa itseäni, mutta eivät lupaa loppumista. Tämähän on kaunis paikka. Tässä saattaa olla kaloja tässä järvessä ja pääsen peseytymään. Ja mä olen tässä nyt leputan kunnolla itteeni. Aurinko paistaa, ei mitään hätää. Aika heikoissa kantimissa on, kun rupeaa jalat jo ihan vapisee ja pettää, niin aloin ajatella, että onkohan mulla kova nestehukka, niin join kovasti tuossa vettä ja nyt vähän lepäilen ja voi vähän juoda vieläkin lisää. Katsotaan, auttaisiko se yhtään. Auki tämä on heti tullut
Kyllä sen tunnisti. Minä en kyllä sitä ota. Heitän tonne männikköön sen. Täällä on taiminia ja harreja tässä järvessä, niin täytyy tämä peto ottaa täältä pois. Kyllä, ei perkele. Sinnehän se pääsi. Liian pieni haavi oli vaan. Sehän siitä, ei se siihen mahtunut oikein. Tää on kaunis paikka tässä Harrijärven rannalla, että aurinko paistaa ja tuulta nyt on vähän runsaanpuoleisesti, mutta mieli tekisi toipua vielä. Tässä ei oikein kyllä jalka nouse ei sitten millään. Mä tuossa vähän kävelin, niin ei jaksaisi mitenkään liikkua, mutta kyllä mun nyt vaan täytyy lähteä ja koittaa hyvin rauhallisesti edetä, että vaikka se tuntuu todella vaikealta. Katsotaan, kun mä heitän rinkan selkää, että kuinka äijän käy. Lähdin vaan teepaidalla kuleskelemaan nyt sitten, katsotaan tuleeko tässä kylmä vai mikä, mutta ainakin paistaa tuulta on. Onneksi on takatuuli, auttaa pikkusen tässä menemisessä. Koettelee vaan, ei hylkää herra. No ainakin tää on hirmuisen kaunis päivä ja tuulee silleen, ettei ihan hikeä asti tarvitse kävellä. Ja tää on mahtavaa, vaikka olo nyt on mikä on, mutta tsempataan tässä näin, nautitaan maisemista ja tää on tätä karua Vätsärin kivikkoerämaata. Hieno täällä on olla. No niin, siinä on nyt sitten kämppä. Saattaa olla, että jää yöksi. Aamulla vielä kuvittelin, että mä olisin haukannut tässä tuvalla jotakin ja jatkanut tästä sitten Rajapään huipulle ja sieltä sitten niin siirtynyt yöksi vaikka sinne Jaakkolan järven rantaan. Siinä on kiva telttapaikka, missä mä oon joskus ollut. Mutta ei kyllä nyt on niin tukkoinen olo, että kyllä mun täytyy ja tuulee kauheasti. Mun on pakko olla tässä tää yö ja uskon vaan, että jos mä nyt hyvin nukun, niin sitten mä olen hyvässä kunnossa aamulla ja pääsen täältä ehjänä terveenä pois sitten. Vaimokin on huolissaan, kun ei se tiedä, kun ei ole puhelinkenttää, niin mä en ole saanut parin päivää yhteyttä tässä näin. Niin täytyy huomenna sitten se saa, kun mä nousen tonne ylöspäin. Kyllä nyt on tilanne niin onneton, että mun oloni on huono edelleenkin. Mulla on rytmihäiriöitä niin kauheasti, että en lähde tunturiin kipuamaan tänään. Olen tässä kämpässä vielä yhden yön. Ja onneksi tähän sattui kämpälle tämmönen ystävällinen sielu. Mikä se on nimi muuten on? Mä oon Eino. Eino, joo mä oon Leo. Niin silloin tämmöinen satelliittiviestin. Me saatiin eilen jo pannuksi mulle kotiin tästä viestiä, että mä olen täällä myöhästelemässä, enkä voi soittaa kotiin. Ja nyt vielä yhden yön pantiin uusi viesti, niin vaimo ainakin niin nukkuu vähän paremmin nyt sitten, ei hätää mitään. Huomenna sitten jatketaan tästä näin, eiköhän tämä olo tässä vielä kun makaan tämän päivän, niin paranee. No niin, taas ollaan liikkeellä. Rajapään huippua kohti tässä mä etenen ja aurinko paistaa, lämpöä on varmaan pian jo yli 20 tässä näin ja hieno päivä tästä on tulos, tuulee kovasti. Pulssi on kyllä erittäin epävakaa koko viime yökin, näytti tosi pahalta, mutta näillä mennään. Toivottavasti tästä tulee hieno vaelluspäivä.
Kyllä on mahdoton tuuli täällä rajapään huipulla, että toi poroaitakin ihan vinkuu tuossa takana. Enpä muista, että näin lujille olisi vähän aikaa ottanut. Kyllä tämä oli tosi paha päivä, että piti kyllä levätä kauhean usein ja odottaa, että toi pumppu niin rauhoittuisi. Sitä tapahtui koko ajan. Nyt ei hyvä, mutta nyt on hieno paikka kuitenkin, että mä rupean syömään tässä ja sitten nukkumaan, niin huomenna taas jatkuu sitten. Meksikon pata maistuu aina. Kaasulla se tuli nopeasti. Mulla on niin paljon käyttämätöntä kaasua, että mä äkkiä sen tästä saan. Mä en rupea värkkäämään. Mä oon niin loppu, että haluan päästä äkkiä tonne pussiin. Toinen perättäinen hellepäivä ja tuuli on kova. Se ei täällä metsässä tunnu, mutta ehdottomasti tämä on parempi kuin vesisateet. Ilmasto lämpenee ja täälläkin niin tätä männyn kasvustoa näkyy huomattavan paljon. Mä huomasin joku vuosi sitten Kaldroivissakin saman, että pikkuhiljaa rupeaa täällä kasvaa ja pitkiä vuosikasvaimia on välillä. Tää on ihan niin kuin olisi istutettu vasitenkin tähän mäntyä. Hellepäivä on ohi, mutta tuuli jatkuu vielä välillä kuulemma 17 metriäkin voi olla puuskissa nopeus. Tiukka päivä oli näin, kun mullakin on vielä pikkusen kuumetta koko ajan ja rytmihäiriöstä en ole päässyt eroon, niin kiusaa koko ajan. Että en suosittele kellekään kulkemista näin, mutta kun ei tonne voi jäädäkään. Mähän on 2 päivää nyt myöhässä alkuperäisestä aikataulusta, mutta vaimo sai muutetuksi sen hotellin. Viimeinen ilta-ateria tällä reissulla ja pian syöksyn sitten tuonne telttaan. Tuolta on sadetta luvassa ja varmaan kovalla myrskyllä tulee, että eipä siinä mitään. Olotila on kyllä pilannut reissua, että mulle ei ole riittänyt energiaa kalastamiseen. Tuuli kans kiusannut monena päivänä tässä, kun ei ole voinut lennättää ja kuvata tuolla Tronella ollenkaan. Että tässäkin olisi ollut kivat maisemat, mutta ei puhettakaan, ei voi päästää sitä ilmaan. Näin jälkiviisaana voi ajatella, että silloin kun nämä mun oireet ekan kerran tuli, niin olisi silloin pitänyt ymmärtää kääntyä takaisin eikä ottaa kauheita riskejä ja lähteä vaan toivoa, että tämä olotila tässä äkkiä paranee. Se ei ole kyllä parantunut. Tässä on oltu äärirajoilla. Ja mä oon elänyt semmoisessa sumussakin ihan, että mä en muista tietyistä päivistä mitään, että silleen hyvin hämärää on. Mutta onneksi mä oon ottanut kuvaa, videoa paljon, niin mä pystyn sitten katsomaan itse, että missä mä oon ollut ja mitä mä oon pystynyt tekemään.